Eipä hei kaikki, mun neuropsykologian esitelmän aiheena on välittäjäaineet. Tässä kuvassa näkyy mitokondrioita ja noita välittäjäaineiden reseptoreita sun muita. Sitten ensiksi täytyy määritellä käsitteet, mitä on välittäjäaineet. Ne on aivoissa erilaisia kemikaaleja ja kun niitä vapautuu tai kun ne reseptorit ottaa niitä vastaan, niin ihmisessä tapahtuu tietynlaisia mentaaliseen tilaan, käyttäytymiseen, energisyyteen, ajatteluun, kognitiiviseen kyvykkyyteen tapahtuu ja erilaisia toimintoja. Eli hyvin kokonaisvaltainen vaikutus välittäjäaineiden olemassaololla. Sitten piti myös perustella, että miksi valitsin välittäjäaineet, niin kaksi tärkeintä selitystä on, tai kaksi tärkeintä lähdettä on toi Anders Hansenin kirja liikunnan vaikutuksista aivotoimintaan sekä sitten tämän kanadalaisen psykologian professori Jordan Petersonin kirja, missä myös mainitaan muun muassa tästä serotoniinista. Eli toisin sanoen lähdekirjallisuus, mitä on aikaisemmin lukenut, niin se vaikutti tähän valintaan vahvasti. Sitten pyydettiin myös linkittämään välittäjäaineita laajempaan kokonaisuuteen, eli miten välittäjäaineet ylipäätänsä suhtautuu ihmisyyteen ja elämän jatkumiseen ja niin edespäin, niin tämä Harari, joka on kirjoittanut tämän Sapiens-kirjan, niin hän tässä toisessa teoksessaan käsittelee sitä, että miten tunteet on vain biologian tai evoluution kautta syntyneitä kemiallisia prosesseja kautta algoritmeja, joilla on loppujen lopuksi kuitenkin tarkoitus elämän jatkuminen. Ja sitten on tämä Richard tai Charles Darwin, joka julkaisi tämän oman lajien syntykirjan jo 160 vuotta sitten, niin tässä keskeisenä teemana on se, että miten lajien sisällä yksilöillä on vahva kamppailu olemassaolosta. Ja sitten on myös tämä Richard Dawkins, joka julkaisi tämän Selfish Gene, eli itsekäs-geenikirjan jo 40 vuotta sitten. Niin koitan tässä esityksessä vähän tuoda esille myöskin, että miten nämä välittäjäaineet suhtautuu näissä teoksissa tulleisiin teemoihin. Sitten miten välittäjäaineita on käsitelty tässä meidän kurssin luentomateriaalissa. Löytyy yksi diasetti tämän Hämäläisen ja Kujalan materiaalista. Siellä vahvasti käsiteltiin muun muassa näitä välittäjäainejärjestelmiä, joissa tuossa vähän tullaan tarkemmin. Itsellä on ehkä hieman erilainen lähestymistapa, ei mennä niin tarkasti tuohon, että miten mitkäkin kirjaimet tai numerot liikkuu milläkin tavalla noissa reseptoreissa. Keskitytään enemmän siihen, että miten se vaikuttaa ihmisiin tai käyttäytymiseen ylipäätänsä. Sitten tämä varsinainen esityksen sisältö. Käydään ensin läpi aminohapot ja sitten välittäjäainejärjestelmät, joita on nämä kolinerginen, serotonerginen, noradrenerginen ja dopaminerginen. Tämän jälkeen käydään vähän muitakin lähteitä läpi ja tehdään sitten muutamia johtopäätöksiä näistä, mitä ollaan löydetty. Ensimmäisenä aminohapot niitä. Ja sitten toisaalta vielä sellainen nopea kommentti, että aina kun täällä suluissa mainitaan tämä Panic ja Compton, niin se tarkoittaa sitä, että lähdemateriaalina on tämä meidän kurssikirja, eli Cognitive Neuroscience. Se on siis tämä lähde, aina kun mainitaan tuo Panic ja Compton 2018. Niin, kurssikirjan mukaan aminohappoja on kahta päätyyppiä. Näillä on toisistaan käänteinen vaikutus, eli on glutamaatti ja GABA. Ja glutamaatti on tämä aivo- ja keskushermosta on vilkastava aminohappo, ja toisaalta tämä GABA, eli gamma-aminovoihappo, toimii päinvastoin, eli sillä on rauhoittava vaikutus, ja nämä toimii tekesten yhteistyötä tai käytännössä rauhoittaa toisiaan vähän niin kuin yin ja yang tyyppisellä metodilla. Kurssikirjassa on käytetty tuommoista autovertailua, eli kaasu on tämä glutamaatti ja jarru on GABA. Ja useat rauhoittavat lääkkeet, muun muassa tuo diazepami, niin vaikuttaa näihin GABA-reseptoreihin sen takia, koska se nimenomaan hidastaa keskushermoston toimintaa. Ja siitä syystä niin tätä diazepamia käytetään yleisesti hoitamaan ahdistus- ja unihäiriötä, tai siis yleensä ne lääkkeet, jotka hoitaa ahdistus- ja unihäiriötä, niin vaikuttaa nimenomaan näihin GABA-reseptoreihin. Sitten seuraavaksi mennään näihin välittäjän järjestelmiin taaskin. Pääasiallisena lähteenä on tämä kurssikirjallisuus, eli Cognitive Neuroscience-kirja vuodelta 2018. Ne jaetaan eri päätyyppeihin nämä välittäjäainejärjestelmät, ja ne vaikuttaa, niin kuin tuossa alussa mainittiin, niin laajaan joukkoon erilaisia käyttäytymis- ja tunnetiloja. Näissä on muutamia päällekkäisyyksiä näissä järjestelmissä, mutta jokaisessa on kuitenkin oma erikoisalueensa. Ensimmäisenä käydään läpi tämä kolinerginen järjestelmä, jossa välittäjäaineena on asetyylikoliini, sittemmin ACH-lyhente,
Ja tämä vaikuttaa kaikista voimakkaimmin keskittymiskykyyn ja yleiseen valppauteen. Ja erityisesti tilanteessa, jossa ollaan pitkiä aikoja tylsissä ja monotonisissa tilanteissa, niin kun henkilöllä on korkea asetyylikoliinimäärä tai reseptorit aivoissa, niin silloin pystyy tällaisessa tilanteessa pysymään pidempään valppaana. Ja REM-uni, eli tämä nukkumisen vaihe, missä kaikista voimakkaimmin nähdään unia, niin se on yhteydessä tähän ACH-pitoisuuteen, eli on voimakkaampia unia silloin, kun tämä koliinipitoisuus on korkeampi. Mutta toisaalta tällä on myös kognitiivisia vaikutuksia tällä ACH:lla, se vaikuttaa muistiin, ja on havaittu, että se ACH-alijäämä on Alzheimerin tautiin yhteydessä. Sitten seuraava järjestelmä on tämä serotonerginen, jossa välittäjäaineena on serotoniini, ja tämä vaikuttaa vahvimmin yleiseen mielialaan. Ja tarkoittaa muun muassa sitä, että useat mielialalääkkeet nostaa nimenomaan näitä serotoniinitasoja, muun muassa toi Prozac, joka on myös kurssikirjallisuudessa mainittu. Ja sitten serotoniinin tai korkea serotoniinin taso vaikuttaa myös seksuaaliseen käyttäytymiseen, syömiseen ja muistiin. Eli myös tässäkin on vaikutus kognitiivisiin toimintoihin. Tullaan tuohon seksuaaliseen käyttäytymiseen seuraavassa diassa hieman vahvemmin, koska se liittyy vahvasti noihin lajien yleiseen käyttäytymiseen tai lisääntymiseen. Eli nyt sivulähteenä tämä Petersonin tai kanadalaisen psykologian professori Petersonin kirja, jossa hän suhteellisen pinnallisesti käy läpi serotoniinin vaikutusta, mutta summa summarum on se, että yksilöiden välillä on ollut hierarkia satoja miljoonia vuosia, ja jokainen lajin yksilö jatkuvasti havainnoi omaa asemaansa siinä lajin sisäisessä hierarkiassa, ja sitten tämä serotoniinitaso on yksi vahvimmista selittäjistä sille, että missä asemassa siellä lajin sisällä yksilö kokee oman asemansa. Eli toisin sanoen, mitä enemmän on serotoniinia, sitä vahvemmaksi ja vahvemmaksi yksilö tuntee itsensä ja sitä korkeammalla hän kokee olevansa tässä hierarkiassa. Ja jos otetaan tähän Petersonin havaintoon mukaan tämä Richard Dawkinsin itsekäs geeniteoria, niin tästä saadaan havaintona, että mitä korkeampi serotoniinitaso, niin sitä korkeampi mahdollisuus tällä yksittäisellä yksilöllä, lajin yksilöllä on passata eteenpäin näitä geenejä omassa tässä puulissansa. Siinä lyhyesti, miten serotoniini vaikuttaa elämän jatkumiseen havaintoja. Sitten kolmantena järjestelmänä on tämä noradrenerginen, eli tässä on noradrenaliini välittäjäaineena, ja miten se vaikuttaa valppauteen ja huomiointikykyyn. Ja koska heikko valppaus ja huomiointikyky on yhteydessä ADHD, niin silloin ADHD on yhteydessä myöskin alhaiseen noradrenaliinitasoon. Tämäkin välittäjäaine vaikuttaa vahvasti uneen. Ja tässä tämä on isoin välittäjäaine, joka vaikuttaa uneen, koska ero uneksimisen ja heräämisen välillä on nimenomaan noradrenaliinitaso aivoissa. Ja myöskin tämä vaikuttaa kognitiiviseen suorituskykyyn, eli sekä lyhyt että pitkäkestoiseen muistiin. Sitten viimeisenä järjestelmänä meillä on dopaminerginen, ja tässäkin on lähteenä kurssikirjallisuus. Ja dopamiini on mielihyvää tuova välittäjäaine, ja myöskin mikäli henkilöllä on korkea dopaminireseptoreiden määrä, niin tällainen henkilö on todennäköisimmin taipuvainen impulsiiviseen käyttäytymiseen tai palkitsevuutta hakevaan käyttäytymiseen, eli englanniksi reward seeking. Sitten on myöskin liittyy noihin skitsofreniaan ja myihin psykoottisiin sairauksiin, ja tästä on seurauksena se, että nämä lääkkeet, jotka hoitaa psykoottisia sairauksia, ne vaikuttaa nimenomaan dopamiinireseptoreihin. Sitten taas hieman johtopäätöksiä ja pohdintoja dopamiinista ja elämän jatkumisesta, eli Anders Hansen kuvailee tässä liikunnan vaikutuksia käsittelevässä kirjassaan, että mitkä neljä tekijää tuo tai nostaa dopamiinitasoja yksilöllä. Niitä on neljä: sosiaalisuus, yhteenkuuluvuuden tunne, liikunta, herkullinen ravinto ja seksi. Eli toisin sanoen nämä kaikki jollain tavalla liittyy lisääntymisen kautta elämän jatkumiseen, joten kun henkilöllä on enemmän dopamiinireseptoreita, niin hän on taipumaisempi käyttäytymään sellaisella tavalla, joka tuottaa jälkeläisiä, eli taas päästään tähän Dawkinsin itsekäs geeniteoriaan. Eli sen lisäksi vielä dopamiini vaikuttaa keskittymiseen, eli tässäkin on kognitiivisen kyvykkyyden määritelmät, ja sitten taas kun on alhaiset dopamiinitasot, niin ne heikentää ajattelua, keskittymistä ja muistia.
Tästä kun päästään tieteelliseen artikkeliin, mitä piti myöskin tuoda esille, on, niin tästä nyt päästään siihen johtopäätökseen, että kun henkilö harrastaa liikuntaa, niin hänen dopaminitasot nousee erityisesti tämän liikuntasuorituksen jälkeen, ja koska tiedetään, että dopaminitaso parantaa kognitiivista kyvykkyyttä, niin voidaan tehdä johtopäätös, että liikuntasuorituksen jälkeen henkilö on paljon, tai hän omaa paljon suuremman potentiaalin hoitaa kognitiivista kyvykkyyttä vaativia tehtäviä. Eli jos nyt koittaa kaljaksi ja makkareksi tämän vääntää, niin kun harrastat liikuntaa, niin sen jälkeen saat paremmin koulutehtäviä tehtyä. Muun muassa tässä tulikin jo kertauksena fyysistä aktiivisuutta, eli Anders Hansen käsitteli tässä samassa teoksessaan tarkemmin liikunnan vaikutuksia aivotoimintaan, mutta siellä erityisesti nousee tämä dopamiini, joka kuten tuossa äsken mainittiinkin, niin vaikuttaa keskittymis- ja harkintakykyyn. Eli toisin sanoen, mitä tästä voidaan tehdä johtopäätöksiä, niin liikuntaa voidaan käyttää myös ADHD-oireiden hoitoon, koska se nostaa dopamiinitasoja, mikä taas sitten lieventää näitä ADHD-oireita. Sitten piti myöskin kertoa ajankohtaisesta uutisesta, niin Apulehti kirjoitti käytännössä referaatin tästä Hansenin teoksesta, ja sielläkin tuli sama asia esille kuin tässä Hansenin teoksessa, eli dopamiini nousee erityisesti liikuntasuorituksen jälkeen, ja sillä on sitten kognitiivisia vaikutuksia. Sitten vielä kertauksena johtopäätöksiä. Mainittiin aiemmin Hararin tunteet, eli Harari 2016 teoksessaan puhui siitä, että tunteet ovat vain biokemiallisia algoritmeja, joilla on evoluution kautta kehittynyt tarkoitus, että ne tunteet toimivat käytännössä ohjaamaan sellaista toimintaa, joka edesauttaa lisääntymistä. Ja sitten taas Darwinin mukaan, kuten käytinkin tuossa äsken jo lävitse, niin suurempi serotoniinipitoisuus saa aikaan käyttäytymistä, joka nostaa yksilön asemaa siellä lajin sisäisessä hierarkiassa ja pariutumisen todennäköisyyttä. Ja vielä viimeisenä Dawkinsin teorian kertausta, eli dopamiini, tai kun henkilöllä on dopamiinireseptoreita paljon, niin hän viettää todennäköisimmin, saa enemmän mielihyvää niin yhdessäolosta, liikunnasta, ravinnosta ja seksistä, joka taas sitten seuraa siihen käyttäytymiseen, että jälkeläisiä tulee enemmän, joka taas sitten seuraa sitä, että geenit siirtyy todennäköisimmin eteenpäin. Joten jos nyt piti linkittää tämä välittäjäaineteema johonkin laajempaan kokonaisuuteen, niin tässä nyt, jos elämän tarkoitus on lisääntyminen, niin se nyt linkittyy siihen ihan yksi yhteen näiden tietojen pohjalta. Sitten vielä loppuun tiivistelmä, mitä käytiin lävitse. Aminohapot käytiin lävitse, sitten käytiin lävitse nämä 4 välittäjäainejärjestelmää. Muita havaintoja ja lähteitä muun muassa Anders Hansen, Peterson, Dawkins ja Darwin ja Harari. Ja sitten tehtiin niistä joitain johtopäätöksiä. Ja siinäpä kaikki tästä esityksestä. Kiitän kuuntelijoita ja tuohon vielä yhteen listaan kaikki lähteet, mitä tässä esityksessä käytiin. Minä kiitän tähän ja toivotan kaikille hyvää päivänjatkoa. Kiitos.